Los Dementitos, 20 vuotta taivalta takana. Maailman suurin suomalainen pappamopokerho, varmaan 2 000 jäsentä. Pohjoisin on Utsjoella ja eteläisin Tansaniassa. Ja Espanjassa ollaan myös, mutta Tansaniassa muuten jäsenkulkija ajelee Solifer Exportilla noin niin kuin pikkutietona. Hei, nyt seisotaan Torniossa Juhannussaaressa täällä näin ja nyt tehdäänpä semmonen homma, että otetaan jokainen, tässä on nykyajan aktivistit tässä kerhossa, niin jokainen kertoo oman nimensä. Keskitalo Eino. Tapio Vasaara. Hannu Ronkainen. Kurtti Paavo. Esa Isomäki. Jes, eli siinä on ja sitten Jari on vielä tuolla. Jari Miettinen. Niin, Miettisen Jari on aktivisti ja kuvaa parhaillaan tätä hommaa meille tähän hommaan. Tosiaan 20 vuotta, vähän rapea sitten, Keminmaassa vankkuripaarissa ihan virallisesti perustettiin. Siinä oli taisi olla 6 kaveria silloin, Vilmin Tapsaa, Tainila Juha, Miekin oli siellä ja pari muuta silloin. Mutta matkan varrella on ollut tapahtunut jos jonkinmoista. Ja yksi semmoisista huimimmista jutuista on se, että Los Dementitos on ollut myös aivan valtava hyväntekeväisyysjärjestö. Eli yli 200 000, laskettiinko sitä 220 000 euroa kerätty rahaa matkan varrella, muun muassa näillä kalentereilla, joita tehtiin 10 vuotta. 2001 oli ensimmäinen, 2011 oli viimeinen siinä. Ja yksi semmoinen, voisi sanoa, että kulmamiestä, kun hommassa on ollut ja kaikissa hulluimmissa jutuissa on Vasaran Tapsa. Mitä kaikkea siihen aletaan muistelemaan, niin mitä on matkan varrella tullut tehtyä mopolla? Voi, se ei jää pelkkään ajeluun, että sitä tietä pitkin ajelta. Sitä on ajettu jokea pitkin ja tehty stunt-touhuja, on hypätty auto yli ja on miestä revitty mopon perässä ja ajettu auto yli ja hypätä ja kun se ei hyppäämällä mennyt, se ajettiin yli ja viimein se sitten onnistui se ajaminen. Joo. Ja yritetty ajella Kemiinkin asti Torniosta, mutta vettä pitkin. Mutta siinä tuli aallokko vähän liian suureksi ja hajosi meidän kuljetusväline. Kyllä, ja matkan varrella on kaiken maailman miesvoimisteluryhmää ja kaikkea mitä olet tässä. Sanopa Eino se, että mikä se pistää niinku miehen hurahtamaan pappamopoa? No kyllähän se sieltä poikuesta lähtee tietenkin, kun silloin oli näitä mopoja ja se oli tässä kuolleena kauan aikaa. Sitten kun kuulin, että tämmöinen on, että siihen se hurahti sitten. Me ostin itse ensimmäisen mopon Rovaniemeltä ja hajoltin sen ihan 1000 pillun pärreiksi ja sitten aloin kassaamaan sitä. Ja kun sain sen ensimmäiset savut sitä otettua, niin sitten se, että nyt se alkoi tästä. Ja se on se kaksitahtisen haju, siitä se alkoi. Ja sitten me ostin toisen mopon ja niillä mä oon sitten hurrutellut kesäaikana. Ja talvet ne seisoo kyllä, mutta kesällä niillä ajellaan sitten. Joo, ja se on tuo mopon rakentaminen yksi juttu. Tässäkin on muuten tämä mopo, mikä on, niin siinä on tuommoinen leviä, niin kuin sanotaan, että niittokoneen istu, joka on päällystetty nahalla ja siinä on selkätuki ja kaikki viimeisen päälle. Pitkällä matkalla, muista itsekin aikoinaan Iisalmeen ajanut ja muistanko tuolla oli Hotin Markula oli tuommoinen nuija, se oli porontalia päällä ja muistelin, kun kaikki naureskeli, kun se ajeli ensin Utsjoelta Tornioon ja sitten täältä lähetti Iisalmeen. Kaikki naureskeli, että on se pöliä, kun se on tuommoinen tuo istui. Mutta täytyy sanoa, että Pulkkilan kohdalla kaikki katsoi katteellisena, kun kaikilla oli persaukset niin kipiänä, niin Markku vaan istui ja naureskeli siinä, että hyvähän tämä. Helsingistäkin Tornioon. Helsingistä Tornioon. Niin. Te olette tehnyt hurjaa reissuja, me tiedän matkan varrella. Ja se, että se on yksi olennainen juttu on se, että tuo mopon rakentaminen, ja mopoahan voi rakentaa ja kunnostaa, se ei ole tiloista kiinni. Ei ole tiloista kiinni. Sulla on kokemusta? Kokemusta on, että yhdessä makuuhuoneessa, lasten entisessä makuuhuoneessa kokoosin. Ja käytiin voimakas pieni keskustelu siitä, että mikä roskittaa eniten ja mikä ei ja mikä haisee. Ja lopputulos oli yhteen, että siinä se koottiin. Ja kaikki siihen saakka, ettei pensoja pantu sisälle paikoille ja noita. Ulos vietiin mopoja, öljyt ja bensapaikoni 3. polokasulla käyntiin ja siitä saakka on pelannut. Joo, se ei enää saa olla kuitenkaan sillä makuuhuoneessa. En ole saanut lupaa toista mopoa tuo entisöitäväksi, että niin mopoja kyllä löytyisi, mutta pitää katsoa toisia tiloja, missä tekee niitä. Minkä verran tulee talvisaikaan ajeltua mopolla? Ei yhtä, kun mä otan aina syksyllä pois. Eli sä oot kesämopoilija? Kesämopoilija, joo, enemmän. Joo, eli siis voi sanoa, että sinusta on tehty se laulu, kesämopo, kesä. En tiedä, olisiko tuo minusta ollut sitten. Keskitalo Eino, kuinka aktiivinen joukkio teillä nykyisellä on? Jäseniä on, voi sanoa, ympäri maailman melkein, mutta se taitaa olla kuitenkin, että se on niinku, se aktiivinen joukkio on aika lailla pienempi. Joo, 10 henkeä käy aina kerran kuukaudessa kokoonnuttaan kerhoiltoihin tiistaina. Kuukauden ensimmäinen tiistai aina kokoonnutaan ja
talviaikana tuolla Nesteellä, kesäaikana sitten ympäri Torniota ja Kemiä ja Kukkolankoskea ja missä milloinkin aina kokoonnutaan. Mutta kalenterista näkee, kun me ollaan tehty tai pannaan jokainen, että milloinkaan missä kokoonnutaan. Niin. Ja siellä sitten suunnitellaan ja päätetään sitten mitä tehdään. Maakuntakierroksia ajetaan, vappua jostain se alkaa se ensimmäinen niin kesä ja sitten maakunta-ajot ja onhan meillä ollut sitten muitakin ajoja, mutta tietenkin ne kaikki on vähän niin vähentynyt vuosien saatossa, mutta nyt ajellaan sillä niin mitä huvittaa. Ja onko sinne ehtona se, että mopolla on tultava kokoukseen? No osa ainakin tulee, kaikki ei tule, mutta se, että yksikin tulee aina, niin se on positiivista talveaikana, niin yksi tulee mopolla, niin se on hyvä. Se, että tässä 20 vuoden aikana on tosiaan tapahtunut valtavan paljon ja muistikuvia on paljon, mutta se on siinä mielessä hyvä, että Los Demetitoksilla löytyy aivan loistavat nettisivutkin. Se on tuo Jari on muun muassa tehnyt sinne tämä 20-vuotisjuhla tämmöisen videonkin, joka on siellä nähtävissä, joka on siis kerrassaan mainio. Siinä on näitä huippuhetkiä vuosien varrelta. Mutta miten se Eino tänä päivänä, ajatellaan 20 vuotta eteenpäin, niin vieläkö tämä pappamopo aate jaksaa kantaa, leviää? No kyllä mä toivon. Tietenkin me toivottaisiin, että tulisi nuorempaakin porukkaa tähän vähän mukaan. Että me haluamme iäkkäitä. Itsekin on 70 ala olemaan jo, niin jos katsoo 10 vuotta eteenpäin, niin ne ottaa jo luvan kaikki pois, ettei enää saa ajaakaan melko varmasti. Mutta toivottavasti nuorempia tulee mukaan. Sitähän me toivotaan, että jatkaa sitten tätä meidän hommaa. No tuleeko sulla Eino talvella ajeltua mopolla? No ei talvella tule, kesällä ajelen tuolla. Mä asun kesät tuolla maalla, minä ajan siellä Kouriryhmän perällä, niin mulla on mopo siellä, minä ajan siellä sitten kesällä. Otetaanko riski, vaikka täällä on pirun liukas, mutta tämä on hyvin hiekotettu, niin lyöppä kypärä päähän ja näytäpä mallia, että miten se lähtee tämä talven mopoilu. Ei ole kuitenkaan nastoja paikalla. Ei ole kyllä, se on ajaa tuossa hietikolla vähän. Mutta tämä on siinä mielessäkin oikea oppinen, että sillä on spoileri perässä, eli vanha Lapinkullan tuommoinen puinen kaljakori. Ja tuo on oikeastaan niinku, siinä lukee Lapinkulta kyllä, eli se on täysin oikea oppinen, tuommoinen pikkusen niinku ajan virittämä vihreä kaunotar. Eino hyppää päälle, leveään penkkiin. Sen jälkeen potkaisu. Ensin pannaan bensahana auki, sen jälkeen potkaisu ja pieni jännitys tietenkin näin suorassa radiolähetyksessä melkein, niin siitä se lähtee. Montako turvallista matkaa? Turvallista matkaa! Lähtee.